Tarkista asennuksen ja huollon jälkeen, antaako hana rajoittimen kohdalta halutun lämpöistä vettä. Ellei näin ole, voidaan hana säätää käyttöpaikan olosuhteita vastaavaksi. Kierrä lämmönsäätökahva rajoitinta vasten, tartu siihen tukevalla otteella ja vedä se irti. Avaa veden tulo ja säädä veden lämpötilan sopivaksi lämmönsäätökahvaa apuna käyttäen. Vedä kahva pois ja aseta se takaisin paikoilleen niin, että rajoitin nuppi tulee rajoittimen olaketta vasten. Lopuksi paina lämmönsäätökahva paikoilleen.